nousemaan päälle. Voi olla, että Temmi-tiimillä on, ymmärsin, että siellä on samioitunut kipeäksi, mutta se voi olla, että se on varautunut. Että siellä saattaa olla, että se on parain siirtymä. Yksi vaihtoehto olisi ollut sillä tavalla, että pannaan sen 4 korttia ajamiseen. Sitten tuli semmoinen, että no eihän ne osaa mennä siellä saakeli, kun ei kerrota.